Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you, come along. Moro vaan kaikille, meikäläisen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuden videon pari tai mitä en oo onetta. Mä olen yksin täällä. Joo. Vähän niin ukätypileet on luvassa minulla. Yksin. Tänne ei tuu naisia, eikä mitään kavereita, vaan minä järjestän oma kätypileet viikonlopuajan. Eli tehdään lauluvideoita ja popitetaan musiikki niin täysillä ja joo, mutta joo. Jo näytin vähän tätä taloa, kun talo saa uuden värin. Et joo. Ja mun ei tarvi käydä suikkussakaan. Et kävin eilen tosiaan saunassa niin kuin äsken videossa mainitinkin. Ja joo. Näin on. Joo. Ja joo. Näin on. Joo. On se ihana ku on torstai ja tiedät, porukat lähtee mökille. Tai no, niin. Porukat. Et. Joo. Näin on. Onneksi saatiin jonkinlaiset videot tehtyä täksi päiväksi, vaikka mä aloitin nyt jossakin miiden aika tupettamaan tälle kanavalle. Joo. Näin on. No. Onneksi mä sen teen tänään myös videoita. Jengi on varmaan luullut, että sä ei tee tupet videoita, missä tänään on tupevideot. Että joo. Näin on. Joo, se on sitten morro. Tilaa kanavaa!